Puupelletit ovat polttoainepuristeita, jotka on valmistettu kutterin purusta tai sahan purusta. Puupelletti on varteenotettava kotimainen vaihtoehto. Pelletti on siis ympäristöystävällistä, uusiutuvaa bioenergiaa. Lisäksi pelletti on helppoa kuljettaa, varastoida ja käyttää. Pientalojen pellettilämmityslaitteistot ovat nykytekniikalla varustettuja automatisoituja lämpökeskuksia. Pellettilämmityslaitteisto muodostuu pellettipolttimesta, joka liitetään pelletin polttoon soveltuvaan kattilaan. Lisäksi tarvitaan polttoaineen kuljetin ja pellettisiilo. Laitteisto soveltuu asennettavaksi kohteeseen, jossa on vesikiertoinen lattialämmitys tai patteriverkosto. Pelletti siirretään varastosta kattilahuoneeseen spiraali- tai ruuvikuljettimella. Kattilahuoneeseen saa varastoida korkeintaan puoli kuutiota pellettiä. Isompi siilo tulee sijoittaa muualle omaan palo-osastoituun tilaansa. Usein paikka löytyy heti kattilahuoneen vierestä. Ruuvikuljettimella pelletti siirtyy pudotusputkea pitkin vapaalla pudotuksella polttimelle. Puupelletit ovat kuivaa, helposti käsiteltävää, vähän pölyävää ja tasalaatuista polttoainetta. Ne ovat myös luonnonmukaista ja puhdasta polttoainetta, sillä valmistuksessa ei käytetä lisäaineita. Pelletin kiinteä muoto ja kiiltävä pinta syntyy, kun puristamisen yhteydessä puusta vapautuu ligniiniä, joka sitoo puuraaka-aineen. Pellettisiilon voi rakentaa itsekin filmivanerista tai pellistä kattilahuoneen viereiseen paloteknisesti osastoituun tilaan. Siilon pohjan tulee olla kaltevuudeltaan vähintään 45 astetta. Näin varmistetaan pellettien häiriötön valuminen siirtoruuville ja edelleen polttimelle. Tässä kohteessa, jossa pellettilämmityksestä on jo 2 vuoden kokemus, on pellettisiilo rakennettu autotallin päässä olevaan tilaan. Siilon täyttöputken vastaiselle seinälle on lisätty törmäysvaimentimet, jotka vaimentavat kuljetusautosta paineilmalla siirrettävien pellettien törmäysvoimaa säiliötä täytettäessä. Irtotavarana pelletit toimitetaan säiliöautolla, josta ne siirretään paineilman avulla suoraan käyttäjän varastoon. Tämä on helpoin ja tehokkain jakelumuoto ja sen suosio kasvaa nopeasti Suomessa. Jakeluauton koko valitaan niin, että toimitukset onnistuvat erilaisiin kohteisiin. Pellettisäiliöitä täytettäessä siilosta tulevassa poistoilmaputkessa on oltava pölysuoja, joka estää pellettien seassa olevan mikropölyn leviämisen lähiympäristöön. Nykyaikaisessa puhallusautossa on vaakayksikkö, joka mittaa toimitetun pelletin määrän. Toimituksesta saadaan tulostettua kuitti heti puhalluksen jälkeen. Pellettien saatavuus on hyvä. Tehtaita on 20 eri puolilla Suomea. Tilauksen voi tehdä rautakaupasta tai suoraan Vapolta. Pellettipolttimia ja pellettilämmityskattiloita on markkinoilla useita eri vaihtoehtoja. Pelletti on energiakustannuksiltaan erittäin edullinen lämmitysmuoto. Nyrkkisääntönä energiakustannuksen arvioimiseen voidaan sanoa, että 1 kilowattitunti lämpöä maksaa pelleteillä tuotettuna vain noin 3 senttiä. Pellettilämmitys on turvallinen, taloudellinen, tehokas ja ympäristöystävällinen valinta.